Good morgonella! Tämä velki on tehty kaupallisessa yhteistyössä Sievin kanssa. Tänään aloitetaan prätkäkausi. Pari tuntia sitten tuli lunta, mutta ei sitä nyt enää illastettu. Ja sitten me käytetään nämä Sievin kengät aivan loppuun. Mulla on nämä Air Racerit, mitkä käytetään loppuun. Ja sitten nämä kanssa. Niitä on pikkasen ruvettu käyttämään. Itse asiassa me ajateltiin aloittaa tää aamu vähän tämmöisellä pienellä kenkien pehmityksellä, niin mennäänhän pehmittelemään vähän kenkiä. Aloitetaan tää kenkien pehmittäminen ruohonleikkurilla. Tietenkin jos se vaan lähtisi kääntymään. Mulla oli niinkin turvallinen idea, että kaadetaan tää tälleen kyljelle ja sitten heitellään niitä kenkiä tuonne. Oho. Elikkä tää jäi sinne niinku jumiin. Se uppos se terä tänne niinku pohjaan. Mut tässä on tää varvas suoja. Se on terästä. Sit siinä on muovia tässä päällä. No, eiköhän me myöhemmin nähdä tarkemmin mitä siellä on sisällä. Toinen kenkä jää ihan ehjäksi, se osuu siihen keskikohtaan, siihen ei tainnut tulla mitään. No, tää onkin hyvä. Nää on nimittäin paremmat prätkäkengät, niin meillä on hyvä vetää sitten kulutustesti. Toinen Air Racer. Siinä kävi vähän. Terä on käynyt siinä. Elikkä tuohon osuu kanssa. Ja sitten tuohon sivuun. Entäs toinen sitten? Toinen otti vähän ehkä enempi iskua. Elikkä tästä on lähtenyt tää boa kiristy, mikä löytyy tästä. Noin. Katsotaan toimia. Oho! Ei oo mitään. Tää on hyvä, koska se on vähän ikävä, jos se ei pysynyt jalassa. Sitten tässä aika tiukasti tästä koko niinku kären leveydeltä. Ja tässä itse asiassa näkee, kun katsotte tuossa noin, niin tuohan toi on niinku ton varvassuojan. Se on kato ottanut ihan iskua kun. Se en olisi muuten arvannut, että ruohonleikkuri on noin väkivaltainen. Tai kyllähän se melkein niin kuin arvas, mutta no kyllä nääkin on ihan vielä käyttistä. Tää on hyvä. Mennään sitten suoraan seuraavaan pehmitystestiin. Junnuna mulla oli kylmät jalat. Ja sitten mä tungin kengät vähän liian lähelle nuotioon. Pidin siinä silleen, että varpaat lämpenee. Niin siinäpä kävi silleen, että kengän pohjat suli. Niin kuin aivan täysin. Sitä me lähdetään nyt vähän niin kuin uusiksi tekemään, että laitetaan tuohon notskiin ja sitten katsotaan, että miten hyvin nämä kengän pohjat kestää. Aha. Se on rupeaa ihan hyvin palaa. Palaaks vielä? No niin. Kohta lämpiä varpaa. Ja ajattelin, että vaan se lämpiä sitten syttyisi palaamaan kuitenkaan. No aina näitä testejä tiedät, miten näsikin. On vähän löysät kyllä kengän pohjat nyt. Tälleen pikkasen lämmin. Oho! Ups! Ihan näin tulee pitänyt mennä. Oli tosissaan tarkoitus vaan vähän pehmeä. Elkää muuten tehkö tätä kotona. Kenkiä todellakaan ei ole tarkoitus polttaa eikä meidänkään tulee laittaa, vaan pikkasen vaan lämmittää, että ne ehkä sulaisi. Mutta nyt on kuitenkin tulokset tässä. Eli mä käppäilin tässä näin näillä pehmeillä pohjilla. Ne on aika hyvin imennyt kuusen havuja tuonne sisään. Mut tässä on itse asiassa yllättävän paljon mun mielestä kuvioa. Kato, tuossa on ihan koskematonta. Täällä on. Ja nää oli kuitenkin ilmiliekeissä niin kuin usein kertaa. Joo, ei ole ehkä tämmöisiä, että enää pihalla kävely kengät, että pitää vetää asfaltilla, ettei tartu näin paljon tavaraa tänne pohjaan. Mutta toisaalta se on lyhyt ongelma, kun kohta lähdetään prätkäilemään, niin sitten nähdään, että mitä näille käy sen jälkeen. Mutta ei tääkään nyt niin kuin missään fataalisessa kunnossa. Eihän tää niin kuin ole sulanut ollenkaan niin kuin enempi ja se on vaan ihan niin kuin toi pintakerros on vähän pehmeä. Noniin, tää oli tää alkupehmittely. Lähdetään prätkäilemään.
No niin, nyt aloitetaan kenkien kulutus. Kengät maahan. Aika kovasti pitää vasteet, että jaksaa kuluttaa. No vuorojaloilla. No vähän märkä tää asfaltti kanssa, niin se luistaa paremmin jalaan. Jännä kyllä nähdä tuolla ensimmäisellä pysähdyspaikalla, että miten se miten ne kuluu. Minähän ajattelin, että nää vois olla aika hyvät rätkäilykengät nää sievit, niin sen takia mä vähän mietin tätä, että laitetaan test. Ajattelin vähän vetää mettäpolkuja ja muuta, mutta se on tosissaan, me ollaan nää uudet katunakit, nää on ihan tämmöset. Niin, katunakki, sehän kertoo, että ei niin mennyt hirmuisesti pitoja metässä, varsinkaan märässä metässä vähän lehteä tai juurta, niin. Jes, ensimmäinen pysäyspaikka. Ja mulla oli jalat maassa tuossa matkalla. Mites pitkä matka tähän? Sanotaan joku 6 kilometriä. Katsotaan. No onnes tosta. Oho, kato, siinä on tullut rauta, näkyy. Tää onkin hyvä. Mä haluan saada ton naula-astumissuojan näkyy viivitsi koko tältä alueelta. Katsotaan toista. Katos tätä. No niin. Se onhan vähän kulumaa, kun prätkällä laitetaan. Mä jään nyt semmosen 5 kilometriä lisää ja katsotaan taas sen jälkeen, että miltä noi kengät näyttää sitten. Kilsaa enemmän on taas mittarissa ja katsotaan miltä se näyttää. No joo. Se näyttää ihan samalta kuin viimeksi. Mutta tätä jalkaa mä en pitänyt niin paljon tiessä kuin tuon toista. Mä kuvasin GoProlla samalla lähikuvaa, niin sitten pidi enempi tuon toista jalkaa. Siinä luulisin, että se ero olisi aika huomattava. Joo! No se erohan aika iso. Sehän mennyt tuosta naula-astumissuojastakin läpi jo. Se on kulahtanut tuosta. Se on kyllä uskomatonta, miten kova tämä naula-astumissuoja on. Me tehtiin räjäytystesti ja siihen on linkki tuossa videon alapuolella, että se kyllä kestää. Tuosta on vetänyt sun ruohonleikkuri, tuohon noin vekiin ja sitten tuonne vekiin. Ja tämän verran saanut kulutettua. Aika kyllä vähän. Olisin uskonut, että 10 kilometrissä saa enempi kulumaan, mutta en mahda minkään. Ehkä se pitäisi olla seistä siinä, niin kuin, ja että pelkkien jalkojen varassa. Laitetaan sitten viimeinen pätkä. Taas 5 kilsaa lisää ja katsotaan sitten miltä ne näyttää sen jälkeen. Joo. On tää prätkäily kyllä siisti. Vaikkakin nyt on aika kylmä. Käydään tähän väliin katsomassa Tupen reaktiot, kun se pääsi unboxaamaan sievin kenkälähetyksi. Tupe! Jonny! Tuossa jäpäälle vähän uusia kenkiä, niin tehdäänhän tämmönen ensipurasu, unboxaus. Unboxing. Oho. No on nää koreitekset. Niissä on ne piikit siellä pohjassa. Vähän tuoksata Jannen sukko hiki. No kerran käytetty. Ui vitsi. Razeriaarit. Nämä on aikas mukava. Hoi! Kyllä! Nämä. Näitä itse asiassa meikä odotti, koska nämä on matalavartiset. Ja jos tsekataan tänne näin, niin täällä vaikalla on myös korkeavartiset. Oho. Niin tulee kato semmoista meininkiä. Pikkanen possu, pitää olla korkeavartinen ja matalavartinen. Oi. Onks jäpä ainut, kenellä on punaista? No itse asiassa tosi kevyä. Eiköhän, mä en muista, että oliks kakku meinas ottaa punaiset, mutta sit se kuulee, että me otin punaiset, niin sit se veti abort, I want something else. Punaisissa on swagää. Näissä on kuule swagää meininkiä. Siinä on kato pyhäkenkä, työkenkä. Ja kumpparit. Ai vitsi.
Tää on kyllä isäntä meiningit. Hoi, nyt on hyvä näyttö. Me ei oo sanonut jo monta kertaa, että kun myö mennään käymään kalassa, niin myö vedetään kumpparit jalkahan ja heitetään se uusi silleen niinku... Ja otetaan se vonkale pois kuleksimasta. Oho, on muuten aika isäntä meininki. Aika jees. Vitsi, tää on pa... Pau! Nyt otetaan tämä turun väli. Puff. Mä oon tosi tyytyväinen. No mitkä menee ekana jalkaan? Tuota. Mie ootan, että toi keli on ollut vähän luminen ja sotkunen, niin me kehtaan näitä vielä. Nää on nimittäin meikä tässä kesäkengät. Niin se on joko nämä, tai sitten nämä. Tai jos tota shipali saipaa tulee vielä enemmänkin tuolta taivaalta, niin sittenhän mulla on oikeat kengät jalassa. No itseasiassa työkäyttöön kovat tälleen kesällä. Meillä on myös korkeavartiset sievit, mitkä on aika hyvin alkaa olla sisään ajettu tässä vuosien saatossa. Nää on kans täysveriset työkengät. Eikö näin ookki? Kyllä. Rauta. Kärjelliset ja... Ne on kyllä harvalla näkyy tommosia mitään työkenkiä. Kyllä. Nää on kyllä... Nää on kivat kesäkengät. Oh. Siinä oli jätkä aika fiilareissa niistä kengistä. Ja eikä siinä mitään, kyllä itse oli ihan samalla tavalla kuin sain ne käyttää. Vähän vaan säälittää todellakin näissä videoissa, jos mitä nyt tekin ollaan tekemässä, niin tuhotaan niitä kenkiä. Mutta en olisi kyllä ikinä uskonut, että ne kengät kestää niin paljon mitä ne kestää, jos en olisi tämmöistä tuhoamissysteemiä ruvennut tekemään. Sitten on ajettu taas semmonen 15 kilometriä. Ja nyt ollaan tätä sivua kulutettu. Aika muuten hyvin näkyy nyt tätä. Tuossa on muuten tosi kovaa tää kohta, tää nurkka. Elikkä tässä nahan alta tätä varvassuojaa ollaan vähän kulutettu. Sitten ihan tätä kärkeä ollaan saatu kulumaan. Sitten pohja nyt ei oo sitä enempi oikeastaan kulunut. Se vieläkin vähän liian hyvässä kunnossa. Kyllä. Nolo. Tässä on vielä huonompaa. No katsotaan toista. No niin. Okei. Siinä on kärki kulunut. Sitten ollaan tää naula-astumissuoja tästä. Se on aika hyvin, kato. Se on osunut se ruohonleikkurin terä tuohon, mutta ei oo mennyt läpi. Se on kato tehnyt tommosen vekiin vaan tuohon. Ja kyllä olisi varpaat pysynyt suojassa, jos olisi ruohonleikkuri ajanut yli. Sitten tuosta on kulahtanut aika hyvin tää koko sivu tästä. Pohja nyt ei ole mahdottomasti enemmän. Tää on itse asiassa tuosta kulunut. Toi on ollut aikaisemmin tolle. No niin. Nyt loppuu pelleily, nimittäin tää on kulutettu näillä perinteisillä menetelmillä aivan tarpeeksi. Nyt tehdään viimeinen ja semmonen juttu, mistä nämä kengät ei oikeasti selvi enää. Ei enää. Mentiin. Nyt sitten viimeinen testi. Meidän pitää saada eka kengät tuonne jäälle ja sen jälkeen me ammutaan niitä roomalaisilla kynttilöillä. Katsotaan kestääkö jää. Hyvin kestä. Meillä on tuolla semmonen keissi, missä lukee pommit. Sä ei tiedä mitä sieltä löytyy, mutta nyt löytyy roomalaisia kynttilöitä. Ja näitä on 10 roomalaista kynttilää, jotka ammutaan nyt kaikki noin kenkiin. Ja mä ajattelin, että jos ne lentäis sinne niinku sisälle. Ja minkälaista käytännön niinku testiä tässä niinku suoritetaan. Että missä käytännön tilanteessa lentää tämmöisiä roomalaiskynttilän näitä systeemejä kengen sisään, niin en kyllä ole sitä keksinyt. Tällä nyt ei välttämättä ole semmoista käytännön applikaatiota. Ei hittolainen sytty palaamaan. Eihän me nyt haluttu ihan tämmöstä tuhopolttoa tehdä. Nyt tarkkuus ammuttaa.
Viimeinen lähtö. No niin, tää saattaa olla jonkun mielestä vähän cheattaamista kuluttaa näitä kenkiä tosissaan ampumalla ilotulitteita sisälle, mutta nyt kun katsotaan mitä siellä on tapahtunut, tännekin lenti monta suoraan sisälle, se on aika hyvin hiiltynyt. Voisi kuvitella, että olisi niinku pahemmin, kun tää niinku ei kuitenkaan silleen syttynyt, vaan tää vaan niinku hiilty. Tsekas tätä. No tämähän nyt periaatteessa olisi vielä ihan käyttiskenkä, ei tätä pahemmin huomaisi, että skeittareillahan ne kuluu tälleen näin, kun tekee kickflippä. Sitten toinen kenkä. Tässä nyt ehkä vähän jo, kun tätä käyttäisi, niin tässä näkee tämmöistä jonkin asteista kulumaa. Tännekin lenti sisälle ilotulitetta ja se vähän ehkä otti tulta siitä. Mutta periaatteessa tämäkin on ihan käyttistä. Vähän vaan tuota tähän näin laittaa liimaa, niin se olisi ihan pelikenkä. No sitten tämä Airraceri. Tää nyt on ehkä kyllä silleen, että tästä nyt ei enää kalua mahdottoman helposti saa. Tää kyllä nyt meni tässä. Tää otti niinku tulta siitä ilotulitteesta ja sen jälkeen tää paloo aika ilolla. Mutta kato boa. Boa vaijeri on vielä täällä ihan ehne. Sitten tää toinen airraceri. Niin tämähän nyt on ihan käytössä. Tää on itse asiassa varmaan kaikista vähiten kärsinyt. Ainut mikä tää on ottanut, niin on ottanut tän. No. Mä olisin kuvitellut, että mä olisin pystynyt paremmin kuluttaa nuo kengät loppuun yhden päivän aikana. Mä olisin niin kuin halunnut, että kaikki kengät näyttää täältä. Että yli oltais ajettu jollakin ja muuta. Mutta viimeksi kun me tehtiin niitä, että kaivinkoneella lämmittiin sitä, niin sille ei käynyt niin kuin mitään. Saa oikeasti käyttää mielikuvitusta, jos haluaa sievin kengät niin kuin kuluttaa loppuun. Niin kuin päivässä. Hei, laita peukkua, jos tykkäsit. Laita tuohon kommentti tuohon alapuolelle, että oliks tän mistä kotoisin ja millä tavalla nämä kengät olisi saanut nopeampaa kuluman loppu. Ehkä me seuraavalla kerralla testataan sitä. Ja laita kanava tilaukseen, jos et ole vielä laittanut. Ai, nyt siihen tulikin noin videosuositukset. No toinen noista videoista on se, mitä Google sulle suosittaa. Ja toinen on, mitä Mikidi suosittaa sulle meidän kanavalta. Ja se ympyrähomma siinä, niin siitä pääsee tilaamaan tän kanavan. Eihän siinä mitään. Nähdään seuraavassa vlogissa. Morjens!